Joo. Tiistai päivä ja sumppa ja sumppana toimii Rainbow. Joo, Minni mussuttaa. Joo. Tänään sitten päästään täyttelemään toi menthol-neste tohon toiseen sähkötupakkiin. Ja mä oon lussutellut sitä minttumiksiä nyt tässä pari viikkoa, viikon pari. En muista tarkalleen, että mikä päivä se oli, kun mä ton täytin, että siellä ei kun jämät enää, ja sit päästään testaamaan tota menthol-nestettä, ja siellä on Windows-päivitykset menossa kakkoskoneessa, ja sitten, siellä perjantain kävin ton kaapin hakemassa, tai mikä tää on tuo pikkulipasto, niin saatiin siihen niin läppäri ja kaiuttimet ja tuolla suppari tossa lattia, nyt se ei näy kunnolla, ja tonne sit tuli laitettua noita CD-levyjä. Semmonen. Tossa ei kyllä netti toimi tossa läppärissä, kun ei oo tota langatonta nettiä tossa modeemissa, mutta se nyt on musakoneena tossa noin. Ja joo. Sitten kauppakassin kimppu. Arkiukortti Mari Mix. Pari kotimaista kevyt maitoa. Persikkarahkaa, mansikkarahkaa. Arkiukortti mansikka banaani. Sitten Rainbown jukurtti juomaa. Mansikka ja mustikka. Kivikylän liha vyörykkää. Kotimaista naudan jauhelihaa. Rainbown Tex-Mex Spice Mix. Tortellaa. Jalapeno, keskivahva salsa, Arla Edam juusto, punajuuri salaatti, Rainbow pippuri meetwursti, iso paketti munaa, Vaasari rauhanviipaleet, en nyt tota varmaan syönyt moneen kuukauteen, kotimaista korvapuustia, ananasmurskaa, Rainbow banaania, kurkkuu, tomaattia, emmentaljuusta raastetta ja herkuksi sitten Black Drops ja sveitsiläinen tumma suklaa ja uudet tiskihanskat Minnille Extron paakkuuntuva kissan hiekka ja tommottii. Joo, siellä oli kyllä elukka loskaa taas, että sivut jätti ihan jäässä ja loskassa ja ihme touhuu, kun ei saa aurattua noit systeemit. Joo. Joo. Toi Humaxin digiboksi on toiminut ihan moitteettomasti, ettei ole mitään ollut. Että et. Joo. Tekasin muut maloiske kamerakaappiin ja juomaan sumppaa ja oikein hyvää viikkoa taas kaikille.